Eyvah. Tapatti itteensä. Se, mä en näe, mihin se meni. Ammuin sitten yhden ohi, kun se oli maassa. Tappoi itsensä. Toinen täkäs siihen. Downi tuossa sinisessä. Paitti. 2-1. 2-1. Tuolla äijä. Mä tapoin. Niin se olisi päässyt siitä, niin no joo, niin. Ei kun, mutta sillä ei ollut kato tota selfie. Otetaanko vielä yksi vai mennä lopetaanko? Attii.